Kiekkojunioreista koulitaan maalintekoleirillä uusia teemuselänteitä. Ja jatketaan vielä juniorikiekkoilulla. Suomi tunnetaan maailmalla loistavista maalivahdeista, joilla riittää kysyntää niin NHL:ssä kuin Venäjälläkin. Suomalaisia maalintekijöitä on kuitenkin harvassa ja siihen halutaan jatkossa muutos. Tunnettu Suomi-kiekon ongelma on tehottomuus maalinteossa. Maalivahtien tapaan maalintekijät tarvitsevat erikoisharjoittelua. Esimerkiksi Pohjois-Amerikassa on jo pitkään järjestetty pelkästään maalintekoon keskittyviä leirejä. Vihdoin myös Suomessa on ongelmaan tartuttu. Viime kevään MM-kotikisojen tuotoilla palkataan Suomi-kiekkoon yhteensä 25 taitovalmentajaa. Yksi heistä on Vantaalla aloittava Kai Hirvonen, joka ideoi perinteisen maalivahdelle tarkoitetun leirin yhteyteen maalintekoleirin nuorille tulevaisuuden lupauksille. Maalinteosta on puhuttu paljon meillä jääkiekon piirissä. Muun muassa huippu-urheilujohtaja Rauli Uramaa ja Jukka Jalonen on ilmaissut huolensa siitä, että nuorten parissa niin ei tehdä tarpeeksi töitä ja sitä varten tämmöinen tapahtuma on järjestetty. Maalivahdit tunnetaan Suomesta. Kauanko kestää, että Suomi tunnetaan myös maalintekijöistä? Toivottavasti seuraaviin kotikisoihin mennessä, jotka on ehkä 10 vuoden kuluttua, mutta toivottavasti siihen mennessä saadaan kotimaisia maalintekijöitä huipulle oikeasti paljon. Miksi vasta Suomessa nyt on herätty tähän, että sitä tarvitsee harjoitella maalintekoa? Me on pitkälti panostettu siihen ja joukkueen kautta menty, että se yksilö ei ole ollut niin paljon siinä framilla kuin mitä se nykyisin. Siihen ollaan herätty vähän myöhässä. Helsingin IFK:ssa aloittava taitovalmentaja Niklas Hede on entinen huippupelaaja ja yksi leirin vetäjistä. Hieno meininki, pojat hymyilee ja näyttää olevan hauska. Ihan hyvä, että ruvetaan pikkuhiljaa enemmän miettiä. Itsekin tietyllä tavalla opettamassa, mutta vähän kouluttamassa itseäni samalla. Miten Elis, minkälainen on meininki leirillä ollut? No totta kai hyvä, että kiva on. Ja susta tulee parempi maalintekijä kuin isästä aikana? Toivottavasti. Rupeeko maalinteko jo sujumaan? No on se paremmin lähtenyt, vähän nopeammin ranteet lähtenyt. Onko kiva ollut jäällä? On tosi kiva. Mitä sä oot oppinut leirillä? No laukaisemaan ja vähän kikkailemaan. Onko se ollut kiva? On ollut ihan kiva. Rento fiilis.